Morjens! Pelonen kyllä täällä taas jo. Jatketaan Cave Storya. Ja me oltiin täällä labyrintissä jumissa, jippii. Tästä tulee kiva kivetä tonne ylös. Niin kuin nää sano. I bet misery does you down here, you poor thing. This is the island's trash heap. Once you get in, you never get out. No jippii. The switch that opens this door is supposed to be up top somewhere. But the footings is tricky up there. No, I fell over and over again until I broke my legs. No, eiköhän me ollut parempi tuuri tämän kiipeämisen suhteen. Otetaan tää uusi miakka käteen. Meillä on ainakin pitkä rangi verrattuna tähän meidän level 1 ruikkupyssy. Expa. No, moro. Älä ammu. Kuole. Yes. Expa. Esistystä. Näitä on kyllä mun mielestä niin vaikeeta. No, älä väittää. Huijari. Joo. Ai, ninja. No niin, hyppää nyt. No niin, yes. Kyllä menee. No yltää. No. Paljon paremmin yltä. Meillä on nyt olla hullu ampu. Ei lisää enoa. Ja lisää life-kapsuleita, jee! Oi, ja 5 enoa taas. Meillä alkaa olla ihan kunnolla enoa, hui. Temppuhyppyä, perkele. Pitää mennä vähän vastaan. Ui! Mä oon sielläkin tullut. Switch! Kyllä kiitos. Jee, mä avasin niillä oven. No, ei me ollut tähän mennessä kuultu pudotukset. Banzai! No, mä saan päästä alasesti. Jee, no, ei sitten. No ainakin nyt tänne lähtee. Ei, ei, ei. Miksi sä lähde? Mä aika karu kuollut tänne. Hei, no, otapa mun kaverit. Asshole, kuole. Helvetin torakka. No, kiitän myös tänne. Oi! Älä nyt tuolla litistele. Vää! No, perään tulee. No niin, edistystä. Oo, vähän nopeampaa musta. No niin, edistetty. Lisää expo. Yes, level 2. Voi! Kiva, just näin. Näin piti mennä, just näin. Sit saa level 2. Sit menee heti kun se koko homma. No niin, niin. No niin, takas saati level 2. Oi. Mennään hyvä nyt tauon. Vaha! Ah. Teitte on väkivaltaisia. I'm so hungry for mimical flesh. Sniff sniff. You smell a bit like mimica. No, joo, oon mä niin pelkää pyörin, mutta totta. Pupuja syötte. Ei pupuja saa syödä. Joo, se ei vata vaan. Joo, moi. Holtajat ryöstettiin. Et saa kattoo niitä. Tuosta vois hankkii yhden aseen nimeltä Snake, mut mä en oikein tykkää, se on aika paska. Suoraan sanottuna. Antaa luvaa olla. Hyi! Respawn enemy. Huijausta. Kuole, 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 kuole. Vittin perkele. Expa lisää. Tän kun saa level 3, sit hölli. No niin. Ei tollaset, no... huijausta. Hääääks. Lisää expoa. Ui. Pitää saada kyllä level 3. No,
Perkele otti hitti. Ai mun, hei, Curly on täällä. I'm a physician. Here, let me feel. Yeah, mä tiennyt. Eikä tarvitsis maksaa. Joo, mitä? Joo, mennä vaan. Klinikki. I'm a nurse. I used to work in the old clinic nearby. But it was seized by ghosts and I fled here. Pelottava. Mo. Niin, nyt on vähän aikaa, niin sä oot siellä. Niin. Aijaa. No oppa sekin kauhean apaattisella tuolla. No eikö nyt tappanut niitäkin? Ja jos tappoi, niin sit kyllä lähtee aika paha. Kostoreista käynti. No mennään sinne klinikalle, hui. Perhana. Tuo on tuon miekan ongelma, että siinä ei ole kauhean hyvä. Sitä voi olla vain yksi miekka esillä kerralla. Ja kyllä nyt haluaisin saada tämän pistolinkin takas ihan normaali tasolle. Ei tässä muuten mitään hyvä. Jes! Sitä voi katsoa, niin ihan... On se nyt parempi kuin... Ja ammu... Kuolle. Hahaa. Ei, ei, no. Kuole. Niin. Eikö sit purjaa se? Mikäs tää? Tää on klinikki. No niin, siinä oli ruksi päällä. Ei tule mitään haavoja. Kurevalla. Niee. Mennään tossa sille körille. Balrog, ei, mitä et sä Balrog? Onks se joku kuollu veli? Huijausta! Yyki! Perkele. Mih? No mitä et sä ollu siinä ruudulla? Kuole. No mitä, ei mitään tullut. Kuolen, vittu. Niin. Kuole, kuole, saatana. Niin. Tuu mulle vattuille. Nyt. Täältä on ihana tästä alasta takas. Voihan jippadoi. Ei. Jes, mennä kaikista. Oi jes, level 3. Oo, kiinni. On kunnon miekka nyt. Mennä antaa Körlille vähän lääkkeitä. Ja mullekin vähän lääkkeitä, kiitos. Thank you. Siinä on sulla se pilleri. Joo, mikä ette? No, en mä pysty sanoa mikään haamu oli. Okei. Come on, mä toin niitä pillereitä. Nukutaan. Jee, mä saan takaisin taas. Ja sä selit vaan samat jutut uudestaan. Jatketaan matkaa. Tai seivataan. Annoiko sä sille niitä pillereitä vielä? Joo, siin mitä. Tehän taikatemppu. Curly is here. Curly is nowhere. Tadam. Ei me se lähti. Joo, se lähti sinne sitten. No hyvä. Lähremmä mekin sit sinne päin. Kuolkaa mua. Mulla on kingin sielu. Tai jotain sen semmoista. Niin ekspaa, jes. Vanha kunnon Polar Star.
Tää on kyllä aika monen tykki tää Kingin miekka. Mitäs me tästä? No ei. Niin jos. Oh yeah. On ilja. Noi. No mikä sitä tämmönen? Tankki tai mikäli. Niin kuin olkaa joku. Kuolkaa pörriä. Mitä te saa sampua?